Meidän tahtomme mukaisesti menneisyys menettänyt voimansa, otteensa, pitonsa. Vanhat henget ovat poissa. Enää vain metsiä, meriä, pilviä, tyhjinä fyllyydestä, merkityksistä riisuttuina. Alkuperät unohdettu, surkastuneet mykät jumalat palvelevat nyt meitä. Niiden perintö valjastettu voiman, vallan, lujitukseksi. Hovissa, oikeudessa, tempelimenoissa, pyhissä kirjoissa. Kaikki maa otettuna, omistettuna, hallittuna, karttaan piirrettynä, jaettuna, vallattuna. Koneita ja käytäntöjä keksitty, kehitetty. Pääoma, teknologia, materiaali ja työ. Uusiksi järjestettyinä tavoitteena aina joko voiton tuimo tai toivon voitto. Muutin itseäni, mutta maailman ympäristöä, pikkuhiljaa täysin toiseksi. Matkaamme säästävä, muutosten vuoropuheen, kaikki kertomuksemme. Mielihalumme, pelkomme, tietomme, taitomme, olevamme, elämämme. Kaikki tuottamassa uutta kulttuuria. Suurkaupunki paisuneena, muuntuneena, sulaa valuen. Sydäille ottaa itseensä, minkä vaan olosuhteen, maasto, ilmasto, historia, raja-aine, energia, mielikuvituksemme sidottuna, rajattuna, maanpiiriin kiertävää, kaupunkien kenttään, sääntöjä avaseksi ja logiikan mukaiseksi. Onneksi emme levosta ilman mitään unea. Tämä palvee vastakohdasta, kaivoimme maasta. Kauan kuolleet alkumatkan maisemamme. Maatuneet metsät, suot ja niityt. Kaikki elämän muodot, esiäidit, esiserkut. Mustiksi muuttuneena, öljyiksi liuenneena. Maailman alla, miilun nielus, vanalla hiilisuonis nukkuu tuonen tahmeis virtaa. Avasimme maan houdat, poltimme kuolleet höyryvoimaks. Pillin, mäntien rytmiin, höyryn tahtiin, koneen jatkeeks. Liekillä poltimme itsemme uuteen vauhtiin, korkealle, syvemmälle. Me teimme nämä uudet pilvet, uudet säät, uudet myrskyt, polven haavasta tulva. Jääkauden vastakohtaa tämä maailma, kauden elämä, käsistään karanneen, rajattomana kaiken sisäilyttämään, hourivana koksissaan. Meillä kaksi puhkeamassa, koko ajan puhkimassa, raunioksi luistumassa. Emo, äiti, kaupunki, sääli meitä, äpäriä lapsiasi, syntyneinä seinättömään, muurittomaan, rannattomaan, äärettömään vankilaan, jonka teimme kunniakseksi, ylistykseksi. Yritimme syleillä nykyaikaa kaikin tavoin, kannustaen osallistua tähän hetkeen. Hyväksyimme luonteen piirteet, ristiriidat, monimutkat. Mukauduimme, muutuimme, muovauduimme, muotoilimme esteet hirstan pylväiksi, uhat mahdollisuuksiksi, niukkuudet resursseiksi, ponnistelun arjeksi,
jatkuvaksi kamppailuksi. Tappiot yrityksiksi, jatkuvaksi kilpailuksi. Keskitimme voimamme, väsyimme, hajannuimme, kokoonnuimme, keräännyimme, mietimme ja arvioimme uudestaan ja uudestaan tämän rakenteen, tämän markkinan, tämän kaupunkimaailman kaaleessa. Olemme saapuneet ytimeen, kaupungin keskipisteeseen, eikä jäljellä ole enää reunoja. Vaikka käännymme takaisin, emme löydä enää tietä ulos tästä saumattomasta, kaiken sisäisen nielaisesta katoamispisteestä. Valmistellaan, alamme loppukohtausta varten, uupuneina, odottaen, luovuttaen, antautuen. Ei ole tulossa joukkoja levenneitä, ei uusia tuonne käänteitä, ei tuoreita näyttelijöitä tälle